mukana tuommoinen 150. Niistä pienpanimoita oli 35. Siidereitä oli vähemmän, tuommoinen 35-40 kappaletta ja parikymmentä viskiä. Ja näiden joukosta me löydettiin sitten voittajat ja parhaat. Ja tässä seuraavaksi sitten pääsette kuulemaan, että minkä näköisiä palkintoja sieltä löytyy. Ja sen vielä sanoisin, että tämmönen nominees-lista löytyy tuolta infotiskiltä, että sieltä te näette, mitkä on olleet loppukilpailuissa mukana. Sitä kannattaa tutkia, kun kiertää tuolla osastoilla etsimässä niitä tosi hyviä tuotteita. Kiitoksia Kari Linkovuori, ja laitetaan tämä show käyntiin. Työjako on seuraava. Minä jaan aina bronssin ja hopean, ja meidän kunniavieraamme Jussi Rokka juhlallisin sanakäänteen kertoo aina, kuka on voittanut kunkin kategorian. Aloitamme viskeistä ja viskin pronssisesta pokaalista, eli 3. sija, jonka menee tuotteelle, jonka nimi on The Macallan Fine Oak 18-year-old. Valmistaja on The Macallan Distilleries ja Suomen edustaja Maxium Finland, jos saadaan edustaja lavalle aplodien kerran. Otetaan siihen putkeen hopeasia, jos Maxium Finlandin edustaja ei vielä ole saapunut paikalle. Viskien hopeasia Talisker Distillers Edition 1993, valmistajan Talisker ja edustaja Hartwa Trade. Onnittelut hopeasijasta. Niin, pahoitteluni edustajat. Tuolta teistä katsottuna lavan vasemmalta puolelta, sieltä pääsee aiheellinen kysymys, miten tänne pääsee noutamaan kaiken sen glorin ja kunnian, mitä jaossa on. Eli teistä katsottuna lavan vasemmalta puolelta pääsee nousemaan tänne podiumille vastaanottamassa kunniakirjan. Raati valitsi vuoden viskiksi Lagavulin 16 years old, valmistaja Lagavulin edustaja Hartwa Trade. Onneksi olkoon. Onnittelut vielä voitteille. Vuoden viski löytyy siis Hartwa Tradelta, kuten hopeakin, ja pronssinen tuote löytyy Maxium Finlandin osastolta.